Jag känner en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för er alla. Tjena, wow, wow! Tarpa lähe Jyrkin tuotanto. Koska Mikki ei ymmärrä sitä, että fysiikan laki kertoo sen, että jos pullo on jäässä, niin sitä ei saa hakata jääpiikillä. Joo, Viagra, joo, koska Mikillä on sen normaalisti kanssa. Jos molemmat vaimot lasketaan mukaan, niin niitä on 5. Tää on ihan uutta tietoa. Mutta tää oli sinällä aika hienosti, että tässä ei ole sirpaleita. Sirpaleet ois on. Haluamme sen nyt ihan ensin tässä lukea äänellä. Saaks pojat kans? Ei. Minä lupaan ja vannon. Rakastan purjeen ja maston. Kunnioittaa rusketusrajoja. Ja lupaan loppuelämäni ajan. Auttaa, kehittää ja rakentaa. Tyttöklubin surffiaaretta. Jag känner en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i våran kanal. Jag vill berätta för dig att jag känner en bot. Då kom den dagen jag inte trodde fanns. Det satte verkligen jag var det. Vad säger vi denna avnittorot? Jag var inte gör det här. Men när Anna skrev och sa jag är ingen bot. Jag är en väldigt, väldigt vacker tjej. Som nu tyvärr är väldigt främmande för mig. Men det finns inget som behöver förklaras. För i mina ögon är hon alltid en bot. Hon heter Anna, Anna heter hon. Och hon kan banna, banna det så hårt. Hon röjer upp i vår. Keltainen, punainen. Mä oon kerran vaan näin. Kiinni ja vähän vetää. Ei nitkojen akkoja, no niin. Se on siinä. Minun on harvemmin näin pienellä lammella nähnyt näin mahtavia bileitä. Hää? Nämä surfin bileet loppu täällä Myllylammella ja lähdemme bussiin Helsinkiin.